Osuustoiminnan luvatuksi maaksi. Eli tavallaan osuustoiminta on meillä äärettömän yleistä. Meillä on yli 7 miljoonaa osuuskuntien jäsenyyttä, keskimäärin 1,3 jäsenyyttä jokaista ihmistä kohden, tai 2-3 päällekkäistä jäsenyyttä jokaista kotitaloutta kohden. Eli tietyllä tavalla osuuskunta määrällisesti näyttäytyy hyvin tuttuna ja laajasti tilaa saaneena ilmiönä. Toisaalta sitten voi myös mun mielestä perustelusti sanoa, että jotenkin kyseessä on ehkä tämmöinen tuttu tuntematon, eli monet meistä, ketkä ehkä kannetaan lompakosta näitä korttia tai jotkut on mennyt hakemaan vain opintolainaa tai asuntolainaa ja samalla vahingossa päätynyt pankin asiakasomistajiksi, ei ehkä mitään kuitenkaan sitä jäsenyyttä tai osuuskuntaan kuuluvuutta kovinkaan sitten vahvasti muuta kuin ehkä joidenkin bonusten tai alennusprosenttien kautta. Elikkä tietyllä tavalla toki myös sit aika on tehnyt tehtävänsä, eli sit oma aikansa radikaalista yhteiskunnallisesta liikkeestä on kuitenkin tullut vuosien myötä aika lailla tämmöinen niin kuin valtavirtaisen talouden muoto tietyllä tavalla, ainakin ensisilmäyksellä katsottuna, jos ei lähde raaputtamaan sieltä pintaa paljon syvemmältä. Osuuskunnat syntyi aikanaan vaihtoehdoksi oman aikansa tämmöisille jollakin lailla epäreiluksi koetuille käytännöille. Osuuskuntien historiasta pystyisi kertomaan monenlaisia tarinoita ja poimimaan erilaisia näkökulmia. Et oikeastaan tänään mä haluan nostaa esille 2 sellaista näkökulmaa sieltä historiasta, joista koen, että niillä on merkitystä myös sitten tämän päivän osuuskuntien kannalta. Eli ensimmäinen näkökulma on tietynlainen sisäinen jännite tämmöisen äärimmäisen käytännöllisyyden ja toisaalta sitten ideologia ja idealismin välillä. Eli tavallaan jos mietitään ihan niitä ensimmäisiä osuuskuntia, kun osuuskunnat sai alkunsa silloin 1700-1800-luvulla teollisen vallankumouksen möyrinnässä, niin usein ne lähtökohdat oli hyvin konkreettisia, hyvin käytännöllisiä. Eli jos mietitään ensimmäisiä osuuskauppoja, ne tavallaan syntyi tilanteessa tai jonkinlaisena vastalauseena sen ajan epäreiluja kauppatapoja kohtaan. Eli tilanteessa, jossa kauppiaat saattoi jatkaa ruoka-aineita vähän muillakin aineilla tyyliin. Maidossa saattoi olla mukana liituvelliä tai sitten kauppias saattoi kääntää punnuksia vähän omaksi edukseen, kun myi viljaa ihmisille. Ja tavallaan siinä syntyi sitten hyvin semmoinen konkreettinen ratkaisu tai vaihtoehtoajatus, eli että ostetaan porukalla se muutama säkki viljaa, jaetaan se sen mukaan, mitä itse kukakin tarvitsee, ja jokainen maksaa oman osuutensa. Eli tavallaan päästään semmoiseen aika niin kuin läpinäkyvään ja reiluun kaupankäynnin tapaan, ja toisaalta saadaan sitä, mitä halutaankin saada. Tai sitten jos miettii osuuspankkien esiastetta, osuuskassoja Saksassa, saksalaisella maaseudulla, ne taas syntyi tietyllä tavalla vastalauseena ja vaihtoehtona tämmöiselle niin kuin yksityiselle, aika rankkaan koron perintään perustuvalle rahanlainausjärjestelmälle tilanteessa, jossa maatalous oli aika kehittymätöntä, ei ollut hirveän tuottoisaa se elinkeino, sitten tuli katovuosia, jotka toi omat haasteensa, pankkijärjestelmää ei ollut ja sitten sitä kautta tosiaan yksittäiset pienviljelijät jäi aika lailla näiden sitten rahan lainaajien armoille ja sitten näistä lähtökohdista lähdettiin etsimään reilumpia vaihtoehtoja. No toisaalta sitten tämän äärimmäisen käytännöllisyyden ja ruohonjuuritasolla liikkumisen lisäksi läpi koko osuuskuntaliikkeen siellä on ollut hyvin vahvoja tämmöisiä niin kuin ideologisia virityksiä, ajatuksia hyvinkin laajasta yhteiskunnan muutoksesta, paremmasta huomisesta. Eli esimerkiksi puhutaan utopiasosialisteista, jotka visioi tämmöisiä laajempia osuuskuntayhteisöjä, falangeja, jossa ihmiset tekisivät työtä kykyjensä mukaan ja saisi sitten tavallaan siitä työn tuotoksesta osansa tämmöisen jonkinlaisen osuuskauppajärjestelmän kautta. Robert Owen Briteistä mainitaan usein tämmöisenä niin kuin sosiaalisesti ajattelevana tehtaanomistajana, joka toteutti monenlaisia sosiaalisia uudistuksia omilla puuvilla tehtaillaan. Mutta sitten se, mistä hänet ehkä vähän vähemmän tunnetaan, on se, että hän myös visioi ja perusti Pohjois-Amerikkaan erilaisia utopiayhteisöjä, joissa jälleen osuustoiminnalliset ajatukset ja
arvot oli hyvin vahvasti läsnä, eli siellä esimerkiksi kokeiltiin hyvin tämmöistä radikaalia palkkarakennetta, josta kaikesta työstä maksettiin ikään kuin samaa palkkaa ja muita vastaavia piirteitä. Myös sitten utopiasosialistit, osa heistä puhuu vahvasti sitten just tavallaan myös siitä, että työläiset ottaisi tuotannon omiin käsiinsä, haastaisi kapitalistiset yritykset ja ajan myötä jopa syrjäyttäisi ne. Eli siinä oli vahvasti ajatus siitä, että työn tuotto kuuluisi työläisille itselleen. Ja nämä ideologiat oli sellaisia, että kaikki niistä ei toteutunut käytännössä, osa toteutui käytännössä, mutta sammu kuoli sit ajan myötä, mikä mistäkin syystä. Mutta silti niillä on ollut semmoista niinku inspiroivaa vaikutusta ihan näihin päiviin asti, että ihmiset on ammentanut sieltä ajatuksia, lähtenyt kokeilemaan niitä ehkä jostain toisessa muodossa. Eli tosiaan tämmöinen käytännöllisyys ja toisaalta sitten vahvakin ideologisuus on elänyt tietyllä tavalla yhdessä täällä osuuskuntaliikkeen sisällä. Toinen sit, historiallinen näkökulma on se, että osuuskuntaliikehdintä se tyypillisesti usein on ollut jollakin tavalla sellaista niin kuin vähäväkisten liikehdintää. Eli esimerkiksi kun osuuskunta-aate rantautui Suomeen 1800-luvun lopussa, Hannes ja Hedvig Gebhard toisen Saksasta, osittain Irlannista, niin siinä hyvin keskeisenä semmoisena pontimena oli parantaa kaikkein sen vähäväkisimmän maaseutuväestön taloudellista asemaa, eli pientilallisten torppareiden, mäkitupalaisten asemaa, jollakin tavalla vahvistaa sitä heidän niin kuin taloudellista lähtökohtaa. Tämä vähäväkisten aseman kohentaminen niin laajasti kansainvälisesti on semmoinen tähän aiheeseen liittyvä teema. Mutta sitten mistä tulee taas se tietynlainen jännite ja paradoksi, niin on se, että sitten loppujen lopuksi aika usein kuitenkin se ei välttämättä ole ollut ihan kaikkein ne vähäväkisimmät itse, jotka on lähtenyt sitä osuustoimintaa viemään eteenpäin, vaan siellä on ollut just tämmöisiä niin kuin visionäärejä, jotka on tullut ehkä, joilla on ollut ehkä koulutustaustaa enemmän tai jollakin tavalla yhteiskunnallista asemaa, jotka on nostanut niitä ajatuksia eteenpäin. Tai sitten myös siellä niin kuin ensimmäisissä osuuskaupoissa, niin ei ne ollut ihan ne kaikkein köyhimmät, jotka lähtivät sitä viemään, vaan sinällään tavallinen työväestö, mutta joilla kuitenkin oli sitten jotakin pientä varallisuutta ehkä sijoittaa siihen yhteiseen yritykseen ja näin päin pois. Ja toisaalta sitten niin kuin he on pystynyt vetämään mukaan myös sellaisia ihmisiä, joilla ei sitten ehkä itsessään ole ollut sitä henkistä tai kulttuurista tai aineellista pääomaa lähtee mukaan. Et siinä mielessä niin kuin osuuskunta-aate se kytkeytyy hyvinkin tavallaan semmoisiin niin kuin radikaaleihin vasemmistolaisiin liikkeisiin, mutta toisaalta sitten hyvinkin konservatiivisiin, jopa tämmöisiin niin kuin porvarillisiin ajatustuntiin, kristilliseen etiikkaan ja näin päin pois, että se on siinä mielessä aika monimuotoinen liike ollut. En tuohon historian syövereihin lähde nyt tästä kohtaa sen eteen enempää, mutta lyhyesti tiivistän vielä tätä osuuskunnan ideaa ennen kuin mennään tuohon sitten tämän päivän uuteen osuuskuntaliikehdintään. Eli tosiaan osuuskunnat, varsinkin niin kuin maailmanlaajuisesti katsottuna, niin ne saa aika erilaisiakin niitä käytännön sovelluksia. Voi olla, että se toiminta, mikä meillä täällä tulkintaa yhdistystoiminnaksi, tulkitaan jossain muualla osuuskuntatoiminnaksi, tai jossain puhutaan säätiöistä, toisessa paikassa osuuskunnista ja näin edespäin. Lainsäädäntö vaihtelee vähän eri maiden välillä. Mutta jollakin tavalla niitä semmoisia yhteisiä piirteitä, mitä olen nostanut tässä esille, niin on tosiaan se, että pohjalla on jonkinlainen yhteisöllinen jaettu, koettu tarve, jollekin pitäisi tehdä jotakin. Sitten toisaalta osuuskunta tietyllä tavalla yhdistää tämmöistä niin kuin yksilöllistä ja sitten kollektiivista ajattelua siinä mielessä, että siinä oma apu yhdistyy keskinäiseen tukeen, eli yhteisvoimin lähdetään näitä tarpeita
täyttämään tai epäkohtia korjaamaan. Osuuskunnista puhutaan, että osuustoiminnalla on kaksoisluonne, eli lähtökohtaisesti kyse on taloudellisesta toiminnasta, mutta sitten kuitenkin siitä näkökulmasta, että talous on vain väline jonkun muun päämäärän tavoittelussa, eli tavallaan niin kuin pienimmillään sen jäsenyhteisön hyvinvoinnin kohentamiseen tai pahoinvoinnin vähentämiseen tai jonkun tavoitteen saavuttamiseen. Onko tänne päin tulossa lista? Ja sitten vielä tuo demokraattinen jäsenhallinto on aina ollut vahvasti osuuskuntaliikkeessä mukana, eli ajatus siitä, että äänivalta sitoutuu ihmisiin ja yhteisöön, eikä niinkään siihen omistetun pääoman määrään, mikä näkyy esimerkiksi just erilaisissa, tuossa myöhemmin kerron esimerkiksi muutamia esimerkkejä tämmöistä infrahankkeista, jossa tavallaan niin kuin tämän yhteisomistuksen demokraattisen äänivallan kautta se ikään kuin pysyy paremmin yhteisön hallussa ja hallinnassa. Sitä on vaikea myydä eteenpäin, kun se on yhteisesti hallittu ja omistettu. Eli nyt sitten puhun uudesta osuuskuntaliikkeestä tavallaan nyt keskeisimpänä tai suurimpana osana tätä alustusta. Eli vähän alkuun ihan lyhyesti määriteltynä, että mistä puhutaan, kun puhutaan uusosuustoiminnasta. Tämä käsite viittaa 1960-luvun jälkeen syntyneisiin pienosuuskuntiin, joita erityisesti on perustettu luoville asiantuntija-aloille, palvelualoille. Ja tietyllä tavalla tätä uusosuustoiminnan syntyä, niin kuin toisaalta myös sen vanhan osuustoiminnan syntyä, jos tällä tavalla voi jaotella, niin selittää tyypillisesti erilaiset talouden mullistukset, yhteiskunnan murros, palvelujen menettämisen uhka ja myös, niin kuin se, myös on todettu, että osuuskuntia perustetaan erityisesti sellaisena aikoina, jolloin jollakin tavalla suhde työhön on muuttumassa ja etsitään tavallaan uudenlaisia mahdollisuuksia. Suomeen uusosuustoiminta ei vielä 60-luvulla varsinaisesti ehtinyt. Toki varmasti ajatustasolla siitä keskusteltiin ja näin päin pois, mutta jotenkin se uuden osuustoiminnan synty Suomesta, niin se ajoitetaan tyypillisesti tuohon 90-luvulle, jolloin työttömät lähti perustamaan työosuuskuntia. Ja työttömien perustamat työosuuskunnat tunnetaan myös kansainvälisesti, eli just esimerkiksi Pohjois-Amerikassa, Briteissä, silloin tyyliin vähän reilu 10 vuotta aikaisemmin öljykriisien aiheuttaman laman jälkimainingeista työttömät perusti työosuuskuntia aiempaa enemmän. Mutta tosiaan Suomessa sitten 90-luvun laman aikoihin ilmiö alkoi yleistyä. Nämä ensimmäiset suomalaiset työosuuskunnat, ne oli tyypillisesti monialaisia ja lähti aika sillä tavalla vaatimattomistakin lähtökohdista. Eli usein ajatuksena oli se, että jokaisella jäsenellä oli jotakin osaamista aiemman työkokemuksen tai muun harrastuneisuuden perusteella. Ja ajatus oli se, että sitä omaa osaamista hyödyntämällä lähdetään sitten etsimään itselle työmahdollisuuksia ja sitä kautta myös sitten vahvistamaan sitä omaa yhteisöä. Eli siellä saattoi olla kaksi siivoojaa ja kaksi rakennusalan ihmistä ja sitten hieroja ja luontaishoitoja tekevä henkilö, ehkä toimittaja, ehkä valokuvaaja, jotka sitten niin sanotusti löi hynttyyt yhteen ja lähti yhdessä etsimään omanlaista, uudenlaista työpaikkaa. Se, mikä on kiinnostavaa näissä työttömien perustamissa osuuskunnissa, niin on se, että kun monesti uudet aatteet tulee tietyllä tavalla vähän niin kuin keskusten kautta periferiaan, niin näitä perustettiin aika lailla yhtä lailla sekä kaupungeissa että maaseuduilla. Ja työttömien yhdistyksillä oli merkittävä rooli siinä ikään kuin sen ajatuksen levittämisessä. Samalla tavalla oikeastaan kuin silloin vanhojen osuuskuntien aikaan erilaisilla työväenyhdistyksillä ja toisaalta sitten maaseudun erilaisilla seuroilla oli niin kuin se oma merkityksensä siinä, että mitä kautta ajatukset, ideat levisi eteenpäin. Ensimmäisissä työosuuskunnissa keskeinen piirre oli se, että oikeus palkansaajan työttömyysturvaan motivoi ihmisiä lähtemään mukaan. Tämä ei erityisesti ole osuuskuntiin liittyvä piirre, vaan
Vuonna 1995 Suomessa lainsäädäntöä tarkasteltiin ja siinä pyrittiin selkeyttämään tavallaan työntekijän ja yrittäjän rooleja ja oikeutta sosiaaliturvaan. Ja siinä kohtaa määriteltiin, että jos palkansaajan tai jos työntekijän omistusosuus yrityksestä jää alle 15%, niin sitten hän säilyy palkansaajan työttömyysturvan ja sovitellun päivärahan piirissä. Ja sitten osuuskuntia monesti kun perustettiin isolla porukalla, niin tämä ehto täyttyi. Mutta sinällään kyse ei ole erityisesti osuuskuntiin liittyvästä pykälästä, vaan ihan ylipäätään kaikkeen yrittäjyyteen liittyvästä pykälästä. Ja just noista myös omissa haastattelututkimuksissa, mitä on tehty, niin yhä edelleen tämä nostetaan hyvin tärkeänä asiana esille. Eli tavallaan just se, että kun mitä tahansa yrittäjyyttä lähtee käynnistelemään, niin harvoin niitä töitä heti välittömästi pasahtaa täyttä työaikaa siihen eteen, niin sitten pystyy aloittamaan pienestä ja pikkuhiljaa keräämään sitä asiakaskuntaa sen takia, koska oikeus soviteltuun päivärahaan säilyy. Toki siinä on omat kommervenkkinsä, kun sosiaaliturvajärjestelmän kanssa asioi ja näin päin pois, mutta lähtökohtaisesti kuitenkin semmoinen taloudellinen turvallisuus siellä taustalla säilyy. No sitten toisena aaltona tietyllä tavalla voi nostaa esiin asiantuntijoiden ja luovien alojen osuuskunnat 2000-luvulla. Eli tässä kohtaa jollakin tavalla ehkä purkautui se tietynlainen, niin kuin, mites nyt sanois, luoville aloille oli lähdetty kouluttamaan aiempaa enemmän ihmisiä, työpaikkoja ei ollut tarjolla, jollakin tavalla syntyi tarve organisoida sitä omaa työn tekemistä. Tai toisaalta sitten monille freelancereille tai luovien alojen ihmisille, joita on kutsuttu nykyajan torppareiksi, niin se elanto, kun tulee monesta pienestä purosta, niin sitten osuuskunta nähtiin tavallaan keinona hallita paremmin sitä omaa sirpaleista toimeentuloa ja ehkä sitten kenties myös jakaa kustannuksia kollegoiden kesken. Kaikkien ei tarvi ostaa jotain tiettyä laitetta, vaan voidaan ostaa se yhdessä ja sitten kaikki hyödyntää ja käyttää sitä. Voidaan tehdä porukalla isompia. Uusia ystäviä ilmoitus kajahtaa sieltä. Joo, eli nähtiin se yhteisö. Tervetuloa. Käy vaan peremmälle, täällä paikkoja löytyy. Piti. Jos nostan muutamia tämmöisiä piirteitä työosuuskunnista ylipäätään vielä esille, niin tuossa alussa puhuin työttömien perustamista osuuskunnista ja sitten näistä luovan alan freelancereiden osuuskunnista. Niin tavallaan työosuuskunnatkin on aika semmoinen sisäisesti monenlainen joukko. Eli tämä kaaviokuva on yleistä mun omasta tutkimuksesta, jossa kysyttiin sitä, että paljonko osuuskunnan jäsenistä oli työttömänä ennen sen osuuskunnan perustamista. Ja tässä näkyy tietynlainen sellainen kahtia jakautuneisuus, eli joukossa on työttömien perustamia, mutta sitten myös joukossa on niitä osuuskuntia, jotka onkin perustettu muista lähtökohdista kuin siitä työttömyydestä käsin. Eli siellä tavallaan näkyy semmoinen tietynlainen uuden työn imu. Eli sitten just haastatteluaineistojen kautta piirtyy esiin ihmisiä, jotka esimerkiksi on irtisanoutunut vakituisesta työpaikasta sen takia, koska he on halunnut luoda oman näköisensä työn ja työyhteisön, jollakin tavalla halunnut rakentaa semmoista demokraattisempaa työn tekemisen tapaa ja oman näköistä työelämää. Eli tässä tosiaan niin kuin yleisemminkin puhutaan, että uuteen työhön, prekaarin työhön, niin liittyy tavallaan just tämmöistä erilaista pakkoa, painostusta, aika pienen ahtaaseen rakoon
ihmisten pakottamista, mutta sitten myös jollakin tavalla sen uuden työn lupaus, mahdollisuus tehdä itsenäisesti, oman näköisesti, ilman sellaista niin kuin hierarkista komento- ja käskytysketjua, niin se jollakin tavalla näkyy myös näissä suomalaisissa työosuuskunnissa. Sitten mä itse tosiaan olen myös tarkastellut sitä työllistymistä, että miten hyvin työosuuskunnat sit käytännössä on pystynyt työtä tarjoamaan jäsenilleen. Ja siellä näkyy myös tämmöinen tietynlainen kahtia jakautuneisuus, eli työosuuskunnissa tehdään ihan kokoaikaista työtä, mutta sitten toisaalta osa-aikaisen ja satunnaisen työn määrä painottuu merkittävästi suhteessa siihen, että mitä niin kuin palkansaajien keskimäärin tehdään. Ja nyt taas sitten tämän osa-aikaisuuden takana niin on erilaisia selittäviä tekijöitä, jotka kaikki ei välttämättä liity siihen niin kuin osuuskuntaan muotona suoranaisesti tai työhönkään. Elikkä siellä keskeisenä selittävänä tekijänä on esimerkiksi se, just tämä, kun viittasin tähän työttömyysturva-asiaan aikaisemmin. Eli koska lähtökohtaisesti, tässäkin toki on ollut monenlaisia tulkintoja matkan varrella, mutta lähtökohtaisesti, koska säilyy oikeus siihen soviteltuun päivärahaan, niin silloin tavallaan, että vaikka se osuuskunta ei toiskaan sitä täyttä tuloa, niin sitä osuuskuntaa voidaan pitää niin kuin pyörimässä ja elossa. Myös silloin, kun se työllistää vain vähän, tai vaikka osa jäsenistä ei työllisty lainkaan sen kanssa, eli sitten verrattuna yksinyrittäjään, jolla aika nopeasti tulee niin kuin tietynlainen pakko ajaa se yritys alas, jos se ei niin kuin tuota riittävästi elantoa, että sitten saa ikään kuin taas oikeuden sosiaaliturvaa, niin tämmöistä samanlaista taustalla olevaa pakkoa osuuskunnissa ei ole, vaan se sillä tavalla on aika joustava yrittämisen muoto. Ja sitten osittain se osa-aikaisuuden suuri määrä selittyy myös toimialakohtaisilla kysymyksillä. Eli varsinkin siellä luovien alojen puolella on paljon sitä, että tehdään osittain työtä osuuskunnan kautta, osittain sitten ollaan apurahalla tai tehdään niinku suoraan muille työnantajille. Eli tilanne käytännössä voi olla se, että ihminen saa tosiaan niinku osa-aikaisen työn osuuskunnasta ja sitten osa-aikaisesti muita tulee muualta, jolloin se niinku koko toimeentulo onkin itse asiassa ihan niinku ok. Mutta sitten se vaan näissä niinku aineistoissa näkyy ikään kuin osa-aikaisena työllistymisenä osuuskunnan kautta. No sitten tuohon osa-aikaiseen työllistymiseen vielä muutama huomio. Eli se tietysti itsessään ei vielä kerro siitä, että onko se toivottua vai ei toivottua. Ja sitten kun mä oon haastatteluja katsonut tarkemmin, niin siellä niinku näyttää siltä, että se on sekä että. Eli selkeästi piirtyy esille yksi joukko, jolle se osa-aikaisuus on tavoiteltava tilanne. Elikkä tilanne voi olla esimerkiksi se, että elämässä on muitakin tärkeitä asioita. Eli esimerkiksi vaikka lapsia, perhetilanne on sellainen, että halutaan määritellä itse, että paljonko tehdään työtunteja, nimenomaan sitä kautta, että ei haluta tehdä täysiä tunteja. Tai sitten voi olla jotakin muuta harrasteita tai elämän arvoja, joiden takia ei haluta uhrata niin paljon aikaa palkkatyöhön kuin mitä muussa tapauksessa tehtäisiin. Tai sitten joillakin näillä haastatteluista on sen kaltainen tilanne, että oma terveys ei kestä ihan 100% työtä. Ja he on nähnyt sitten hyvänä vaihtoehtona sen, että heidän ei niin kuin jatkuvasti tarvitse neuvotella työnantajan kanssa tavallaan siitä, että mitä he tekee ja näin päin pois, vaan he saa niin kuin itse määritellä sen, että okei, että mä oon valmis tekemään tämän verran tunteja ja se on siinä, että se on niin kuin enemmän omissa käsissä se kuvio. No toisaalta sitten yksi porukka näistä osa-aikaisesti työllistyvissä selkeästi on sitten jonkinlaista tämmöisiä tilkkutakin partioita, joihin äsken tässä viittasin. Eli just sitä omaa toimeentuloa kerätään monesta lähteestä, eli osuuskunta on yksi toimeentulon lähde, mutta niitä on sitten muitakin. Sitten on yksi ryhmä, joka selkeästi on niin kuin vastentahtoisesti alityöllistyviä. He tekisivät mielellään enemmän tunteja, mutta sitä ei ole omalla alalla, omalla paikkakunnalla saatavilla. Eli se osuuskunta ei ole tavallaan tuottanut sitä tulosta, mitä sille ehkä alun perin on asetettu, että työllistyttäisiin täysin sen kautta. Eli tosiaan työtä ei ole kertynyt riittävästi. Se, mitä toisaalta on kiinnostavaa, niin on se, että myös nämä henkilöt kokee, että se osuuskunta on kuitenkin parempi vaihtoehto verrattuna siihen, että oltaisiin tyystin työttömänä täysin tavallaan järjestelmän armoilla, verrattuna siihen, että on otettu itse aktiivinen toimijan rooli ja sitä kautta sitten kuitenkin pystytty itselle työtä järjestämään tilanteessa, jossa
ehkä se niin kuin virallinen järjestelmä jollakin tavalla ei oikeastaan tarjoa hirveästi mitään vai muuta kuin sitten jossain vaiheessa ehkä jotakin tämmöisiä vähän niin kuin sanktioina koettuja toimenpiteitä. No sitten on vielä yksi ryhmä näissä osa-aikaisissa työllistyjissä, jotka joille se osuuskunta on tietyllä tavalla hätävara. Eli ne työllistyy pääasiassa osuuskunnan ulkopuolella, mutta ne ei halua luopua siitä omasta osuuskunnasta sen takia, koska ne ajattelee, että jos tämä mun työ liukuu alta pois, jos jään aivan niin kuin oman onneni nojaan, niin sitten mulla on ainakin se osuuskunta, mulla on yhteisö, johon mä voin lähteä tiiviimmin mukaan ja sitä kautta sitten lähteä etsimään jotakin uusia mahdollisuuksia. Kolmantena osuustoiminnan uutena aaltona esittelen sit lyhyesti vielä palveluosuuskuntia, jotka myös on suhteellisen tuore ilmiö tästä 2000-luvulta. Ja tähän liittyen voisin kertoa muutamista osuuskunnista. Eli yhtenä esimerkkinä tuossa, ei nyt ihan hirveän kaukaa täältä, Pohjois-Savosta Rautavaaralta. Siellä toteutettiin joitakin vuosia sitten aika kiinnostavat osuuskuntakuviot. Eli rakennettiin laajakaistaa ja sitten kaukolämpöä asukkaiden omistaman osuuskuntamallin kautta. Tuossa laajakaistakuviossa lähtökohta oli aika lailla se, että siihen aikaan, kun sitä lähdettiin puuhaamaan, niin Rautavaaralla ihan nämä niin kuin maanpinnan muodot rajoitti tavallaan langattomien yhteyksien toimintaa sen verran, että hyvin monet koki, että yhteydet ei toimi sillä tavalla, kun niiden olisi hyvä toimia. Ja siinä niin kuin mun mielestä kiinnostava piirre oli se, että siellä tavallaan asukkaat ja sitten kunta tämmöisenä virallisempana organisaationa yhdisti voimia sillä tavalla, että kyläaktiivit ja toisaalta sitten sieltä kunnan puolelta talous- ja kehittämisjohtaja lähti kulkemaan kyliä, kiertämään erilaisia tupia ja mökkejä ja kyselemään, että jos tämmöinen homma laitettaisiin pystyyn, niin olisitteko lähdössä mukaan. Se, mikä myös teki tämän kiinnostavaksi, oli se, että siellä heti alusta lähtien oli ajatuksena se, että se hinnoittelu täytyy tehdä sillä tavalla, että ihmisillä on varaa taloudellisesti lähteä mukaan, eli sieltä ei tupsahda kerralla useamman 1 000 euron laskua liittymästä, vaan se täytyy pystyä hoitamaan jollakin muulla tavalla. Ja ainakin silloin alun perin rautavaaralaiset onnistu tässä näin, eli ne pystyi luomaan sellaisen mallin, joka taloudellisesti koettiin mahdollisena. Eli siellä maksettiin pientä summaa, mutta sen pienen summan maksamiseen sitouduttiin sitten useamman vuoden ajaksi. Ja se näkyy sitten siinä, että joitakin kyläkunnilta jopa 80% asukkaista liittyi mukaan, otti tämän laajakaista liittymän itselleen ja sitä kautta sitten homma pyöri eteenpäin. No toinen sitten tämä lämpöosuuskunta, siinäkin ajatuksena oli se, että siinä Rautavaaran kirkonkylässä, niin siellä toiveena oli se, että kun siellä oli pieni tämmöinen kaukolämpöverkko jo ennestään, että tämä kaukolämmön tarjoaja voisi laajentaa sitä verkkoa teollisuusalueelle ja sitten toisaalta tarjota myös siihen taajamaan asukkaille, joilla monilla alkoi olla oma koti siinä vaiheessa, että aikaisempi öljylämmitys alkoi olla vähän niin kuin tiensä päässä ja sitä joka tapauksessa olisi jouduttu remontoimaan ja miettimään, että millä keinoilla lämpö talvisaikaan varmistetaan. Mutta sitten tämä kaukolämmön tarjoaja, joka siellä toimi, niin ei ollut kiinnostunut tämmöistä laajennusta tekemään, koki, että se ei ole taloudellisesti kannattavaa. Ja tästä lähtökohdasta sitten taas asukkaat yhdessä, ja kunta oli siinä mukana, niin lähti rakentamaan, miettimään, että voitaisiko tämä homma ratkaista jollakin muulla tavalla. Ja he perusti sitten lämpöosuuskunnan, jossa jälleen mietittiin sitä hinnoittelua siitä näkökulmasta käsin, että se olisi taloudellisesti järkevä ja mahdollinen ihmisille, toki myös kannattava, koska taloudellisesta toiminnasta puhutaan, niin tuotto ei voi olla vähemmän kuin mitä todelliset kulut on. Ja he sitten onnistu luomaan paikallista puuhaketta hyödyntävän voimalan verrattuna siihen aikaisempaan aika lailla pitkälti öljyllä pyörivään
järjestelmään ja sitten tosiaan saamaan laajasti asukkaita mukaan. Eli siellä silloin alkuvaiheessa niin jotkut